Se on Jani Voro. Hyvää itsenäisyyspäivää ja tervetuloa Olut joulukalenterin pariin. Ja nuorossa siis luukku 6. Tänään vuorossa siis Salama Brewing Company Supernova Sour IPA. Ja näyttää siltä, että pienen joulukalenterissa tää on nyt 6. luukku ja 4. sour. Ei oo ihan hirveen hyvällä prosentilla nyt mennyt. Mä en yleensä näistä tikaa, mutta katsotaan. This is a collision of two distant and gigantic brew galaxies, an interstellar marriage of opposites. 5,5 volttia. Kiiltävä, hopeinen tölkki ja jotain salaamuita täynnä. Ei kerro oikein mitään, en olisi ensimmäisenä ostanut. Ei. 2/5. Mä laitan tän tonne jääkaappiin ja palataan tän parin sitten hetkin päästä. Okei, katsotaan sitten. Oho. Paperi. Vähän yli, mutta ei se mitään. Tämä on oljen keltainen. Hyvä vaahto, mutta ei ole kiva. Sanoisin kuitenkin. Olkoon nyt sen 2/5. Maku. Jos ei osaa olla. Joku laimeita kreippilimsaa jos. Tai kreippimehua itse asiassa tarkkaillaan. Ei, edelleenkään saurit ei oo mun juttu. Saa 1/5. No joo, keskiarvona siis tälle 2 pyöristettynä. Ei mitenkään erikoinen tälle itsenäisyyspäivälle, mutta näillä mennään. Alta löytyy lisäinfoa tästä ja vanhemmista oluista ja ei siinä. Katsellaan huomenna taas lisää. Se on moro!